Hei ja tervetuloa mukaan. Tänään me sukelletaan yhteen tosi mielenkiintoiseen aiheeseen, miltä partion kansainvälinen veljes oikein näyttää nykypäivänä tällä 2000-luvulla. Tämän katsauksen inspiraationa toimii Avarammat horisontit-niminen opas. Aloitetaan heti tällä todella painavalla sitaatilla eräältä eurooppalaiselta partiojohtajalta. Tämä ajatus osuu ja uppoaa. Maailmassa, joka tuntuu välillä hajoavan liitoksistaan, tämä idea aktiivisesta, maailmanlaajuisen ymmärryksen rakentamisesta on ehkä tärkeämpi kuin koskaan aiemmin. Joten tässä on se iso kysymys, eikö niin? Mikä on partion kaikkein tärkein tehtävä tällä vuosisadalla? Ja tämä ei ole mikään kevyt heitto, vaan ihan aito haaste, joka pakottaa meidät miettimään, miten partio voi pysyä relevanttina ja merkityksellisenä jatkuvasti muuttuvassa maailmassa. No niin, sukelletaanpa ensimmäiseen osaan. Partion perusperiaatteet, rehellisyys, luonnonkunnioitus, kaveria ei jätetä. Nehän on ajattomia, mutta se maailma, jossa partiolaiset tänä päivänä elää, se on muuttunut ihan täysin. Internet on ihan oikeasti muuttanut kaiken. Se on luonut sukupolven, joka on kansainvälisempi kuin yksikään aiemmin. Nykyajan nuoret ei ajattele enää pelkästään oman kylän tai kaupungin asioita. He on huolissaan ilmastonmuutoksesta globaalisti ja haluaa ystäviä toiselta puolelta maapalloa. Partiolla on ihan ainutlaatuinen tilaisuus olla se kanava näille yhteyksille. Mut hei, tämä globaali yhteys ei ole mikään uusi juttu partiossa. Päinvastoin, se on ollut osa liikkeen DNAta ihan alusta asti. Se, mikä on muuttunut, on ne tavat, joilla näitä yhteyksiä luodaan. Ja se kehitys on ollut aika huimaa. Katsotaanpa. Tämä aikajana kertoo tarinan todella hyvin. Kaikki lähti liikkeelle 50-luvulla ihan perinteisestä kirjeenvaihdosta. Sitten teknologia otti harppauksen ja Jamboree on the Air yhdisti partiolaisia radioalloilla reaaliajassa. Ja nykyään meillä on netti ja kummitoiminta, jotka mahdollistaa ihan konkreettisia yhteisiä projekteja eri maiden välille. Aika uskomaton matka. Ja tämä kummitoiminta, se ei ole mitään pientä näpertelyä. Tässä ei vaihdeta pelkkiä postimerkkejä, tässä puhutaan ihan oikeasta käsin kosketeltavista asioista. Rakennetaan kouluja, pysäytetään aavikoitumista, perustetaan osuuskuntia. Se on sitä aitoa veljeyttä toiminnassa. Okei, tämä kaikki kuulostaa hienolta, mutta miten tämän kaiken voisi tuoda osaksi oman lippukunnan toimintaa? Nyt siirrytään teoriasta käytäntöön ja katsotaan muutama ihan konkreettinen idea, jolla pääsee alkuun. Miettikää nyt. Voisitte vaihtaa karttoja teidän kotiseudusta, opettaa toisillenne lempilaulujanne tai vaikka järjestää illan, jolloin kokataan uuden ystävän lippukunnan resepteillä. Nämä pienet ja hauskat teot ei ole vain jotain aktiviteetteja, ne on ikkunoita toiseen kulttuuriin ja paras tapa rakentaa aitoja ystävyyssuhteita. Ja joskus ne kaikkein yksinkertaisemmat asiat voi olla niitä kaikkein mullistavimpia. Ajatelkaa tätä. Puolelle maapallon ihmisistä joulu osuu keskelle kuuminta kesää. Just tällaiset arkipäiväiset erot on niitä juttuja, jotka avaa silmät ja auttaa ymmärtämään, miten moninainen ja upea meidän maailma on. No mistä sitten lähtee liikkeelle? Tässä on selkeät stepit. Tärkeintä on, että koko porukka otetaan mukaan suunnitteluun ihan alusta asti. Valitkaa yhdessä maa, joka kiinnostaa ja ottakaa sitten yhteyttä. Ja hei, olkaa kärsivällisiä. Oikean kumppanin löytäminen voi kestää, mutta avoin mieli ja joustavuus auttaa todella paljon. Mutta kaikessa tässä on yksi valtava kompastuskivi. Yksi muuri, joka voi estää sen kaikkein tärkeimmän, sen aidon ja syvän yhteyden muodostumisen. Ja se on tietysti kieli. Puhutaan kielimuurista. Katsokaa tätä. Ero on ihan valtava. Vasemmalla puolella kielimuuri rikkoo ryhmän, jättää osan porukasta ulkopuolelle ja rajoittaa kontaktit vain niihin, jotka osaavat jotain vierasta kieltä. Kun taas oikealla, kun kaikki voivat kommunikoida, syntyy aitoa, tasa-arvoista yhteistyötä ja ystävyyttä. Niin, tässä se on. Se 1 000 000 euron kysymys, miten ihmeessä me päästään tämän esteen yli. Jos kieli on se, mikä erottaa, niin mikä meidät voisi aidosti yhdistää? Onko sellaista ratkaisua edes olemassa? No tämä lähdeaineisto, jota me käydään läpi, heittää ilmoille yhden aika radikaalin, mutta samalla nerokkaan yksinkertaisen ratkaisun. Esperantoon. Kyllä, kansainvälisen kielen, joka on suunniteltu ihan alusta alkaen olemaan silta eri kulttuurien ja ihmisten välillä. Eli mikä tämä Esperanto oikein on? Idea on pohjimmiltaan tosi simppeli. Se on kieli, joka on suunniteltu helpoksi oppia ja poliittisesti neutraaliksi. Se ei kuulu yhdellekään kansakunnalle, vaan se on tarkoitettu kaikkien yhteiseksi työkaluksi, yhteiseksi sillaksi. Ja tässä piilee sen nerous. Säännöllisyys. Ei yhtään poikkeuksia. Kun sä opit, että substantiivit päättyy ohon, se pätee aina. Kun opit, että adjektiivit päättyy aahan, se pätee aina.
Kuvitelkaa, miten helppoa kielen opiskelu olisi ilman, että tarvitsee opetella ulkoa listoittain epäsäännöllisyyksiä. Ja sama logiikka jatkuu verbien kanssa. Nykyhetki, menneisyys, tulevaisuus. Vaihat vain yhden pääteen. Mi laborias, mi labories, mi laborios. Ihan uskomattoman tehokasta. Unohda loputtomat taivutuskaavat. Ja nyt tulee se kaikkein siistein juttu, Esperanton todellinen supervoima, sanaston rakentaminen. Tämä on vähän niin kuin kielellistä legoa. Katsokaa tätä. Otetaan sana juna, nuori. Lätkäistään eteen mal, joka tarkoittaa vastakohtaa, ja boom, sulla on sana maljuna, vanha. Tai otetaan patro, isä. Lisätään väliin in, joka tarkoittaa naispuolista, ja saadaan patrino, äiti. Yhdellä sanalla sä voit avata oven 10 uusiin sanoihin. Okei, teoria on kaunis, mutta toimiiko tämä oikeasti käytännössä? Siirrytään katsomaan, miten esperantoa on ihan oikeasti sovellettu partiotoiminnassa. Tässä on vihreät partiolaiset, eli verdai skoltoi. Tämä on elävä todiste siitä, että systeemi toimii. Kuvitelkaa partioporukkaa, jossa on nuoria 7 eri maasta. Heillä on 5 eri äidinkieltä, ja silti kaikki kommunikoivat leirillä sujuvasti yhdellä yhteisellä kielellä. Tämä on sitä maailmanlaajuista veljeyttä käytännössä. Eikä tähän tarvitse lähteä yksin. On olemassa ihan virallinen järjestö, Partiolaisten Esperanto-liitto, joka on toiminut jo yli 100 vuotta. Se tarjoaa oppimismateriaaleja ja verkostoja kaikille, joita aihe kiinnostaa. Ja ihan lopuksi haluan jättää teidät pohtimaan tätä ajatusta. Me puhutaan niin paljon maailmanlaajuisesta veljeydestä ja ystävistä kaukaisissa maissa. Mutta mitä jos ne kaikkein tärkeimmät kansainväliset ystävyyssuhteet voisivatkin alkaa ihan tästä, meidän omasta naapurustosta? Olemmeko me valmiita avaamaan silmämme ja näkemään heidät?